Mä tiedän, mitenkä työlästä kirjallisuuskatsauksen tekeminen opinnäytetyöhön on. Mä oon niitä muutaman tässä elämäni aikana väkertänyt ja väsännyt kasaan. Viimeisimpänä oli tämmöinen YAMK-tasoinen opinnäytetyö ja se oli kyllä semmoinen taas rykäsy, että mä mietin, että miten sitä prosessia voisi lähteä tekoälyn avulla vähän niin kuin helpottaa. Mä uskalsin lähteä tämän tekemään sen takia, että mä tiedän, että joissakin oppilaitoksissa ainakin sallitaan tekoälyn hyödyntäminen tehtävien tekemiseen, miksei myös sitten opinnäytetyön tekemiseen, joten seuraa tietenkin oppilaitoksesi ohjeistusta ja teettää homma, mikäli se on sallittua oppilaitoksen antamien ohjeistusten mukaisesti. Let's go! Lähdetään katsoa, mitä se vaatii, että sä saat tämmöisen GPTn, eli virtuaalisen assistentin luotua, joka tiivistää sulle hakemasi dokumentin tiedot ja lähettää ne sitten Google Sheetsiin, josta sä löydät sitten kaikki tarvittavat tiedot, jotta sä voit lähteä tekemään sitä kirjallisuuskatsausta. Tämä on ihan mahtava juttu. Uskon, että tämä tulee säästään sulta hitosti aikaa, mutta vähän sen vaatii etukäteisnäpräämistä ja toivottavasti saan tehtyä sulle semmoiset ohjeistukset, että sä pystyt tämmöisen GPTn itsellesi luomaan. Mutta nyt on aika ruveta hommiin. Eli mä tein sulle tämmöisen valmiiksi, mä laitan linkin tuohon alle, että mistä sä pääset näkemään tämän dokkarin tuolta Google-dokumenteista. Ja tässä näkyy se, että sä saat keksiä tietenkin itse nämä nimet ja kaikki sisällöt, mutta tämä voi helpottaa sun työtä taas ihan älyttömästi, kun mä oon tehnyt tämän sulle ennalta valmiiksi. Eli tehdään tämmöinen GPT, jonka nimi on tietokantojen hakutulosten assistentti. Ja kuvaus löytyy siitä lyhyesti. Se on oikeastaan ihan sama, että mitä siihen sinänsä kirjoittaa, mutta totta kai tämä on, jos sä teet useampia juttuja, niin tämä helpottaa myös sitä, että sä tiedät, että mikä tämä olikaan tämä assistentti. Sitten tässä lyhykäisyydessään se, mitä sä syötät siihen sitten ohjeistukseksi GPTlle, että mitä se tekee. Ja sitten on aika siirtyä OpenAIn puolelle. Tämähän on mahdollista tehdä vain plus tämmöisellä tilillä, joten 20 suurin piirtein maksaa, jotta sä pystyt sitten tekemään näitä GPT. Eli me ollaan nyt täällä ChatGPT:ssä kirjautuneena ja sä lähdet asiaan siitä, että sä napsautat täältä, että Explore GPTs. Ja täällä on vaikka minkälaista, toki täällä on valmiiksikin tehty research and analysis, ja näistä saat varmasti valmiina hommia tehtyä, mutta mä ajattelin, että tämä voisi olla toisaalta ihan kivakin vähän nähdä sitä, että mitä mä teen niin kuin täällä älykornerissa, mitä mä puuhailen, miten tehdään automaatioita ja tehdään sitten oma GPT. Lähdetään tuolta napsauttamaan oikeasta yläkulmasta se, että Create New GPT. Ja kuten sanottu, mä tein sulle valmiiksi ton Word-dokkarin, niin sun täytyy vaan sieltä sitten napsautella nämä tiedot copypastella. Lähdetään tuolta kirjoitteleen. Kuten sanottu, tämä description tulee sitten tänne nimen alle. Ja
sitten lähdetään pastettaan. Otetaan tonne configuration-linkkiin saakka tämä teksti, mitä tuosta dokumentista löytyy. Ja sen jälkeen sulla on jo aika lailla paljon tehty tämän GPTn eteen. Sitten täällä on tämä Conversation Starters-kohta. Siihenkin mä oon tehnyt sulle jo tämmöisen niin sanotun promptin jo valmiiksi, ja se ei kylläkään sitten ihan, kun se on niin pitkä, niin se ei niin kuin näy kokonaisuudessaan siinä, mutta sitten kun tavallaan tätä rupeaa tekemään, niin sitten sen näkee. Täällä on sitten, että mitä tämä niin kuin pystyy tekemään tämä GPT, niin tämä pystyy selaan nettiä, tekemään kuvia tai käyttämään tätä code interpreteriä. Ja Dallea me ei tässä tapauksessa tarvita. Code interpreter, sen mä nyt on laittanut, niin se pystyy niin kuin tekemään jäsenneltyä hommaa. Se, mikä on tässä GPT:ssä se taika, on se, että nyt lähdetään tekemään sitä, että se lähettää nämä tiedot Zapierin kautta Google Sheetsiin, ja me ollaan tehty sitten sen jälkeen GPT, joka oikeasti tekee sun puolesta taulukkoon, hakee niin kuin nämä tiedot ja niksnaks, homma helpottuu. No niin, sitten päästään käyttämään sitä linkkiä, minkä mä laitan tuohon kuvauksen alle, ja se on tämä https actions.zapier.com ja docs ja platform GPT. Täältä sä näet kaiken näköisiä hienoja juttuja, mitä näiden GPT:iden avulla voi tehdä. Zapierin oma video, jonka voit myöskin katsoa, mikäli sä haluat. Ja olennaisin osa on nyt sitten tässä se, että sä taas kopytät tämän tiedon täältä ja laitat tästä GPT Actions kohdalla niin import from. Liität sen tuohon noin, kliksautat importtia, OpenAI:n skeema valmiina. Mä oon näitä yrittänyt vähän tehdä ja voin kertoa, että siinä menee sitten aikaa ja vähän hermojakin, kun tätä rupeaa rakentelemaan, mutta nyt tämä Zapierin kautta, niin tämä on tosi helppoa. Mitä sitten tapahtuu, niin tämä skeema tekee sen, että tämä pystyy lähettämään tämä sun assistenttisi ja vastaanottaan tietoa tuon Zapierin kautta. Sitten kun me ollaan täällä sivulla, niin mennään tänne My Actions Playgroundille. Ja se tietenkin vaatii sua kirjautumaan tänne sivulle, niin minäkin teen sen sinun kanssasi tässä samalla. Mulla on kaksivaiheinen tunnistautuminen käytössä, joten teen sen. No niin, sitten me ollaan täällä AI Actionsissa, kun me ollaan kirjautuduttu sisään. Tällä tilillä, millä mä oon nyt kirjautuneena, niin mä en ole tehnyt mitään, ja tämä varmistaa myös sen, että tämä prosessi, mitä nyt lähdetään tekemään, niin ihan oikeasti tavallaan toteutuu niin kuin sen on tarkoitus. Open Action Setup Window. Täällä tulee sitten seuraavaksi sellainen tieto, että nyt Zapier pyytää sulta lupaa ja laitetaan, että allow. Ja mitäs me halutaan tehdä? Eli me haluttiin lähettää Google Sheetsiin tietoa.
Löytääkö? Ei vielä tuolla. Google Sheets. Yes. Ja siellä Google Sheetsissä me ei haluta tehdä worksheettejä eikä tommotteita, mutta me halutaan jo olemassa olevaan Google Sheetsiin niin lisätä rivi. Noin. Yes. Ja täältä annetaan lupa. Yes. Elikkä nyt meillä on tää Zapieri auki tässä, AI Actions, ja meillä on valittuna täältä tämä Google Sheets-sivun tili. Jos sulla on useampia, niin muista valita sieltä sitten se oikea. Spreadsheetti. Otetaan tästä tämä specific value, ja se hakee sulle sieltä, ja täältä löytyy oikea. Ja katsotaan, löytääkö se sitten sieltä oikean taulukon, kyllä. Alright, eli se löyti nämä otsakkeet, mitä mä oon sinne luonut tonne taulukkoon. Se näkyy tossa noin ikkäästeen. Sinä teet sitten tämmöisen samanlaisen taulukon tai omilla, mitä sä nyt haluat sitten sen GPT:n hakevan. Mä järkeilin, että tämmöiset vois olla ihan hyviä. Jeppis. Elikkä meillä on täällä nyt tämä Zapierin tämä sivu, ja se hakee nyt oikealta tililtä, miltä mä haluan, niin tämän taulukon, mihin me sitten AI:n avulla lisätään tietoja. Elikkä tosiaan have AI guess the value for this field, niin ne jätetään ihan justiinsa silleensä, koska GPT:hän meille hakee sitten tietoa. Tosta meillä on oikeat noin, ja tärkeä juttu on se, että sä nimeät tämän actionin nyt ihan silleen, niin kuin sä itse haluat. Ja mä nimeen tämän nyt sitten sillä tavalla, että send information. Yes. Otetaan ja kopytetaan tämä. No niin, ja sitten mennään tänne ChatGPT:n puolelle, Instructions-osioon, ja siellä oli sitten tämä Required Actions, niin nyt liitetään toi äskeinen tämä Zapierin nimi, ja sitten Configuration Link löytyy sitten täältä, eli aukaset sen sun äskeisen actionin, kopytat tuolta osoiteriviltä ton linkin ja liität sen tuohon GPT:hen. Yksi tärkeä juttu on, mitä meidän täytyy nyt tässä vaiheessa sitten tehdä, niin tallennetaan muutokset. Se onnistuu täältä oikeasta yläkulmasta, ja mä teen niin, että mä julkaisen tämän nyt sitten vain itselleni, koska täällä on niin kuin nyt noita, että sehän lähettää minun omaan sinne Google Sheetsiin, eikä siitä ole sitten kellekään muulle hyötyä. Mutta siitä
confirm ja sulla tallentuu tämä GPT:n sisältämät tiedot. Vielä täytyy tosiaan antaa tälle GPT:lle oma API key tähän juttuun ja mä laitan myös tämän osoitteen tonne kuvaukseen. Se on tämä authentication tai linkki. Ja se, että sä saat oman API keysi saataville sitten napsauttamalla tätä credentials pagea. Ja mä en nyt sitä napsauta, koska siellä on se mun salainen linkkini ja mä en halua sitä nyt tässä paljastaa. Ja seuraava tehtävä onkin sitten se, että me liitetään, ja mä näytän vielä sen, että mihin se liitetään se API key. No niin, ja nyt ollaan sitten täällä taas OpenAIn puolella. Kliksautetaan OAuthia ja liitetään se oma API key tänne client secrettiin. Ja sitten kun sä oot tehnyt, niin meilläpä on toimiva GPT, joka tekee sun puolestasi jotakin. Ja tää on mun mielestä hirmu arvokasta ja sä pääset testaileen omia koodaustaitoja. Tämähän oli siis ihan puhtaasti tämmöistä no-code-juttua, mitä nyt tässä tehtiin ja tämä on kauhean hauskaa. Toivottavasti sä sait tästä videosta nyt sitten jotakin mukavaa itsellesi ja toimivan GPT-apurin, joka auttaa sua tekemään sitten tätä kirjallisuuskatsausta ja nopeuttamaan prosessia. Se on muuten sitten seuraavaan kertaan ja mukavaa päivän jatkoa sulle. Moikka!